Mä oon Merisade Kuusela, toisen vuoden Safety, Security and Risk Management -opiskelija. Mulla alkaa olla opinnot aika loppusuoralla ja alan aloittelee opparia. Mä päädyin Laurea opiskelemaan englannin kielellä turvallisuutta ja riskien hallintaa sellaiselta polulta, että aloitin 16-vuotiaana merenkulun opinnot, jonka jälkeen kävin aikuislukion Kotkassa ja sitten mietiskelin ja arvioin, että mikähän sivuuttaisi sitä mun vanhaa polkua. Ja arvioin vähän myös työllistymismahdollisuuksia ja niitä urapolkuja. Ja turvallisuusala oli mulle just se niin kuin täydellinen mätsi siinä kohtaa. Meillä parasta opinnoissa on ehdottomasti meidän porukka. Et kouluun on aina kiva tulla ja joka päivä on erilainen ja joka päivä oppii jotain uutta, mitä ei olisi osannut yhtään edellisenä iltana aavistaa, että mitä seuraavana päivänä tulee vastaan. Käytännössä opiskelu Laureassa on tosi paljon projektitöitä. Me tehdään paljon asiakkaille töitä, että me ei hirveästi leikitä projekteja, vaan meillä on ihan oikeita asiakkaita ja oikeita juttuja, mitä meille tehdään, mikä on hirveän hieno juttu. Ja ne menee ihan laidasta laitaan, että päiväkodeista kirkkoihin ja tapahtumiin, niin me ollaan hommissa. Parhaiten mieleen jäänyt projekti oli viime keväänä, ekan vuoden keväänä, kun tehtiin Espoon päiväkodeille tällaista turvallisuuden arviointia, ja siellä ymmärsit, miten tärkeää se meidän työ oikeasti on ja miten paljon on niin kuin hommia oikeasti meiltä valmistuville. Meillä opiskellaan kaikkea kyberturvallisuudesta, fyysisen turvallisuuden ja siltä väliltä, että siihen kuuluu paloturvallisuus, siihen kuuluu vaikka mitä. Tällä hetkellä mulle kaikkein mielenkiintoisin juttu on rikoksen torjunta, jota luen tänä syksynä. Ja ootan ihan sikana tällaista niin kuin kansainvälisen turvallisuuden kurssia, jonka toivottavasti saa napattua ensi keväälle. Tulevaisuus on vielä aika iso kysymysmerkki, että mikä musta tulee isona, mutta on aika luottavaisin mielin siitä, että niin kauan kun on oman alan hommia, niin tulevaisuus näyttää aika tosi hyvältä. Eli turvallisuusala tarjoaa ihan loputtomasti työmahdollisuuksia, että se on sekä yksityinen että julkinen sektori työllistää turvallisuusalan opiskelijoita, ja meillä on tosi hieno työllistymisprosentti. 97% turvallisuusalan opiskelijoista pääsee duuniin ensimmäisen vuoden aikana valmistumisesta. Englannin kieleksi kannattaa degree-puolelle lähteä sen takia, että maailma kansainvälistyy joka päivä ja enemmän tehdään englanniksi. Ja sitä ei kannata stressata yhtään, että vaikkei se englannin kieli olisikaan ihan täydellistä, koska tekemällä ja puhumalla sen oppii.